Ja tässä Tuuli kehuskeli, että se faija oli siellä ekoisbändeissä messissä. Punainen lanka toi vähän Etelä-Amerikan meininkiä ja sen sellaista. Piirpauke sitten taas oli semmoinen yhtye, jossa taisi olla toi Korjukset Tapsa mukana manageroimassa ja sen sellaista. Elikkä ketäs kaikkea me saadaan nyt tänään tänne maailmanmusiikin tilasta keskustelemaan? No me saadaan tänne Ulla Pirttijärvi. Ja sitten me saadaan Maru Majidikan tuolla ja sitten sitten me saadaan Tapio Korjus ja keskustelua vetää Matti Lahtinen. Ja tämä maailmanmusiikkitermi on siitä semmoinen vähän ongelmallinen termi. Mä pohdin sitä joka viikko, kun mä tein maailmanmusiikkiohjelmaa. Ja se on Englannissa bubissa keksitty tämä termi, että miten me saataisiin niinku tietyt levyt myymään. No laitetaan ne tällaiseen niinku maailmanmusiikki, world music, niinku tämmösen, niin kuin, mikä se on nyt sitten, hyllyyn. Elikkä tämmönen pieni oma lokeronsa, että on helpompi. Ja sitten lokerossa se on pysynytkin, että se on aika ongelmallinen termi monella tapaa, koska usein on kyse popmusiikista tai juurevasta musiikista, mutta tästä saapuvat he nyt sitten keskustelemaan, niin tervetuloa. No niin, tervetuloa tähän ensimmäiseen Maailmanmusiikin keskuksen 40-vuotisjuhlavuoden isoon tapahtumaan. Siis Maailmanmusiikin keskus, joka itse asiassa on Global Music Center eikä World Music Center, siis maailman musiikkien keskus oikeastaan. Ja meillä on täällä siis, kuten juontajat sanoivat, Ulla Pirttijärvi, alkuperäinen Angelin tyttö, mutta sitten ura lähtenyt huimaan nousuun viimeisimpänä saavutuksena tämä mainittu Solju-yhtyeen kanadalainen palkinto. Sitten Maru, joka iranilaisista lähtökohdista on jo lapsena saanut olla mukana äitinsä kuunnellessa äitinsä laulamisia. Oliko äitinsä niin kuin surulaulaja ja juhlalaulaja? Itkuja, hyvä. Eli siis sinulla on niin kuin sieltä päin hyvin voimakas tämmöinen perinteisen musiikin taito. Ja sitten sen jälkeen lähdit opiskelemaan taria ja tamburia ja sitten klassista musiikkia. Siis iranilaista klassista musiikkia. Iranilaista ja turkkilaista. Ja sitten Turkin kautta päädyit Suomeen. Pohjolaan. Ja sitten suomalaista kansanmusiikkia. Sitten suomalaista kansanmusiikkia. Hyvä. Eli siis Ulla Pirttijärvi, saamelaisen musiikin taitaja, sitten Maruf Majidi, tämmöisen niin kuin iranilaisen musiikin ja sitten monen muun musiikin taitaja. Siis tervetuloa, ja Tapio Korjus, lähes viittavaille 50 vuotta Mr. Rockadilla, eikö niin? Joka tekee, myy sitä, tätä ja tota musiikkia ja vie ja tuo. Siinä on aikamoinen urakka, niin kuin nykyaikanakin, ja varsinkin kun on tätä tuotetta aika paljon tarjolla. Tuossa takana ihmettä, että oletko ollut missään ulkomailla tällä viikolla, et ollut? Joo, suomalaista nykykansanmusiikkia tai kansanmusiikin pohjalta lähtevää musiikkia ja jatsia on vuosikymmenten saatossa yrittänyt viedä yli 40 maahan. Ja samalla tuonut yli 40 maasta artisteja Suomeen, että jostain tuolta 70-luvun puolivälistä lähtien tuommoinen maailmanmusiikkityyppinen musiikki, mitä silloin ei kutsuttu vielä maailmanmusiikiksi, niin on tullut aika tutuksi. Ja tämä maailmanmusiikin keskus, joka perustettiin vuonna 1979 Työväenmusiikki-instituutin nimellä, oli siinä vaiheessa 60-70-luvulla yksi osa sitä ensinnäkin suomalaisen työväenperinteen musiikin tallentaja, mutta samaan aikaan kiinnostunut tuon kehitysmaaliikkeen ja kehitysmaiden
solidaarisuusliikkeen myötä myöskin vieraiden kulttuurien musiikista. Se on ollut lähellä työväenmusiikki-instituutin ja maailmanmusiikki-instituutin toimintaa koko sen tämän 40 vuoden ajan. Ja vuonna 1991 me muutimme nimemme Maailmanmusiikin keskukseksi, jotta tämä maailman musiikki tai maailman musiikit olisivat myöskin selkeästi meidän toimenkuvassa mukana suoranaisesti. Ja koetetaan tämä keskustelu pitää, meillä on puoli tuntia aikaa, niin semmoisena tiiviinä otetaan ensin näiden kahden taiteilijan näkemys. Te olette molemmat perinteisestä musiikista lähtöisin. Ja mikä on se muutos, mikä teille on käynyt, että te olette siirtynyt tämmöisille isoille lavoille, perinteisestä musiikista isoille lavoille esiintymään, esiintyviksi taiteilijoiksi? Ulla. Joo. No siis mähän on tosiaan nuorena jo alkanut, olin ensin niin kuin lapsena Angelin lapsiryhmässä ja sitten Angelin nuoret, että mulla on tämmöinen koulupohja tässä myöskin, koulusta lähti tämä innostus tässä joukossa, tässä ryhmässä laulaa saamen kielellä ja sitten myöskin sitten vähän vanhempana tietenkin me joikattiin myös jo silloin, mutta että sitten tämä perinteinen joiku, niin on sitten mulla tullut siitä tavallaan se kosketus, koska mun äitin veli oli semmoinen tarinankertoja ja joikailija, että se ruukasi joikata sitten Angelin perän joikuja. Ja sehän oli semmoista spontaania, että tavallaan niin kuin siinä hetkessä, niin kuin, että hän tuli kylään ja siinä sitten joskus niin kuin joikas jotakin. Tai sitten oli poroerotuksessa ja siellä innostui vähän joikailemaan. Että se on ollut tämmöistä ihan, niin kuin, yleensäkin joiku on perinteisesti, niin se on semmoista sosiaalista kommunikaatiota ja spontaanisti niin kuin siinä tilanteessa tapahtuu, ettei sitä niin kuin ole määritelty, koska joikataan. Että se on niin kuin se joijun pointsi. Mutta että miten sitten tavallaan niin kuin on artistiksi kehittynyt, oli kysymys, niin se on varmaan sitten, mä en edes muista, se on niin kauan aikaa sitten, kun on alkanut esittymään, että on ollut tosiaan niin Angelin nuorten kanssa, niin mehän tehtiin se eka CD, se oli 90-luvun alussa, ja Angelin tytöt oli silloin, niin me oltiin sitten Värttinän Sari Kaasisen sitten tavattu Kaustisilla, me oltiin jo monia kertoja esiinnytty Kaustisilla siihen aikaan, että siitä sitten alettiin niinku tavallaan hahmottamaan, kehittää sitä omaa juttua, että mikä on tämmöinen. Niinku. Ja sitten mä olin tavannut Mari Poinen 16-vuotiaana, esiintynyt hänen kanssaan. Että ihan niinku, silloin kun Mari tämän kuulakula, tämän ekaan niinku etnomusiikkipohjaisen, hän oli tehnyt popmusiikkia ennemmin, että hän alkoi tekemään etnoa, niin siinä tavallaan olin hänen niinku oppilaana siinä. Että tavallaan silloin nousti mulla se, että hei, et ehkä mäkin voin tehdä niinku omia sävellyksiä ja alkaa tekemään niinku omia joikuja. Et silloin mä aloin tekemään tavallaan, niinku, olin tehnyt joitakin joikusävellyksiä, mutta mä aloin, niinku, sit mulla heräsi semmoinen palo siihen enemmän ja semmoinen usko siihen, että mäkin voin tehdä tätä. Entäs Maru? Ensinnäkin onneksi olkoon Maailman musiikkikeskus 40 vuotta. Kurja työ, teette aivan mahtavaa työtä, kiitos siitä. Jos musiikin tekemisen, tai jos siihen niin kuin maailman musiikkiin, se itse termi ja sen, niin kuin sen parissa tekemiseen, mä ehkä kaiken kaikkiaan ollut 12, 13, 14 vuotta. Ennen sitä kaikki, mitä minä tein, oli hyvin, hyvin perinteistä. Olisiko se bändiä, isompia kokoonpanoja tai jopa jos oli vähän poikea taiteellista, sekin niin kuin käsitteli juuri siitä perinne, koska ei mun ollut mitään käsitystä. Iranissa ei maailman musiikkikäsitystä ei ollut vaan siitä yksinkertaisesti. Et siitä tehtiin niin kuin samojen tyypien kanssa aina niin kuin musiikkia. Olisiko se laululeikkiä tai vähän uudempaa perinnettä. Tai vanhaa perinnettä kuitenkin, niin kuin vähän uusimpia kokoonpanoja keksittiin koko ajan.
kunnes niin kuin Iranista mä lähtin ja sieltä niin kuin avautui uudet ovet ja uusia ihmisiä ja uusia soittimia, uusia musiikkigenreitä kaikki. Ja kun oli niin paljon intohimoa tehdä ihmisten kanssa ja luoda uutta tai ylipäänsä niin kuin kokeilla, miltä tuntuu tehdä erilaista, jotain muuta kuin siitä mitä osaa. No, sitten kun tuo taiteilija lähtee niin kuin maailmalle kulkemaan, tahtoo esiintyä, tarvitaan joku, joka järjestää niitä esiintymisiä. Ja Tapio, miten sä näet tämmöisen niin kuin oman roolisi tämmöisen taiteilijoiden esiintuojana? No, saako vastata pitkästi, eli ottaa koppi tuosta, mitä molemmat taiteilijat äsken kertoi, eli molemmat taiteilijat on ruvennut tekemään myös omaa musiikkia. Eli on ero tavallaan siinä ihan traditionaalisessa kansanmusiikissa ja sen taltioimisessa ja elossa pitämisessä. Se on arvokasta työtä, mutta se on niin kuin oma juttunsa ja se on vielä marginaalisempaa tavallaan kuin maailmanmusiikki. Sitten kun taiteilijat alkaa tehdä omaa juttuaan sen perinteen pohjalta, niin silloin syntyy jotain uutta. Ja tällainenhän alkoi tapahtua Euroopassa 70-luvun alkupuolella melkein samaan aikaan semmoisen poliittisen laululiikkeen kanssa. Elikkä se oli jonkinnäköinen vastareaktio angloamerikkalaiselle populaarikulttuurille, että haluttiin ympäri Eurooppaa tutkia omia juuria ja lähteä niiden pohjalta tekemään. Suomessa no, oli ilmiöitä ensimmäisessä Ruisrockissa 71, vai koska se oli niin esiinty, niin Konsta Jylhä. Ja ihmiset tykkäsivät hirveästi. Mutta Konsta Jylhä esitti sitä perinteistä musiikkia, mutta sitten aika pian sen jälkeen syntyi piirpaukeja ja tällaisia ilmiöitä, jotka yhtäkkiä olikin niin kuin jazzmuusikot päätti ruveta tutkiin omia juuriaan. Ja ei pelkästään suomalaisia juuria, vaan myös muiden maiden juuria. Ja silloin tämä alkoi niin kuin olemaan semmoista, että se kiinnostaa niin kuin tavallaan tämmöisiä välittäjiäkin, koska kun luodaan jotain uutta, niin silloin voidaan luoda niin kuin tavallaan niin kuin tietysti mielessä myös tähtiä. Että se ei ole pelkkää sitä, että tehdään samaa, mitä on tehty 100 vuotta sitten ja se tekee mielenkiintoiseksi. Elikkä, mutta sitten pitää niin kuin, pitää huoli siitä, että sitä ei vesitetä. Hyvä. Nyt me ollaan saatu jonkinlainen kuva siitä, että meillä on tämä perinteinen ja sitten uudesti luovaa toimintaa. Niin kuinka paljon te taiteilijat olette niin kuin joutuneet muokkaamaan, että pääsette niin kuin Tapion leipiin? Että mukaan siihen niin kuin rumpaan, niin joudutteko te muuttamaan jotakin vai hankkimaan lisää? Vai oletteko te jo valmiita lähtemään siinä kohtaa, kun te ette nousseet lavalle? Onko jotakin muuttunut? No, mä en ole koskaan lähtenyt siltä pohjalta, että mun pitäisi tehdä jonkunlaista musiikkia siksi, että joku markkinat niinkö markkinoille sinänsä, vaan kyllä mun mielestä se lähtee siitä, että mulla on intohimo ja kiinnostus tehdä tietynlaista ja tietynlaisten ihmisten kanssa musiikkia. Ja mikä sopii tavallaan mun, mikä on mun juttu, että en mä voi alkaa tekemään jotain, josta mä en niinku, se ei ole mun juttu tavallaan, että tää ei, vaan niinku pyrkinyt siihen, että se niinku istuu se systeemi sitten ja että tietenkin jos en mä tiedä, kuitenkin saamelaismusiikki on niin marginaalinen musiikki, että sitä tehdään muutenkin. Mä teen niin kuin intohimon palosta sitä ja kulttuurillisistakin syistä, että en ensimmäisenä mieti, että tuonne nyt Hollywoodiin olisin lähdössä heti ensimmäisenä, vaan että tosiaan siinä mielessä, mutta tietenkin kun on kulkenut, niin tietenkin oppii kaikenlaisia ja tutustuu monenlaisiin ihmisiin ja on silleen niin kuin, että ei niin kuin on avoin monenlaisille asioihin ja meillähän ei ole Joijussa perinteisesti niin kuin tämmöistä folk-musiikkia, pelimannimusiikkia, vaan me ollaan aika avointa niin kuin sovittamaan monenlaisilla sovituksiin niin kuin Joikua ja sen takia Joikua voi löytyä monenlaista ja joskus niin kuin jostakin Saksasta tai mistä vaan ihmiset tulee ja kuuntelee, että hei, tämähän on popmusiikkia.
sitten mä sanon, että, taikka me sanon, että ei, tämähän on joikua, koska me nähdään aina joijun perspektiivistä asiat. Se niin kuin, jos on vaikka sovitettuna poppiin, niin mä, että tämähän on joikua, ja sitten toiset saksalainen tai joku voi sanoa, että tämähän on poppia. Että mikä se on se tavallaan se, miltä kantilta näkee asioita, että mikä siitä tekee sitten, että onko se sitten maailman musiikkia, niin, että miten se sovitetaan ja tämmöiset asiat. Joo. Minä uskoisin, että yleisesti sanottuna, että moni taiteilija varmaan ajattelee siitä, mutta sen ehkä se markkinan mielessä ei siitä, että mitä niin kuin manageri tai keikkabuukkaaja tai festivaalin järjestäjä häneltä haluaa, vaan siitä, että mitä markkina haluaa, millä tavalla siitä pitäisi myydä. Ja tämä ei välttämättä ole sama asia kuin se musiikki. Sä kuitenkin teet siitä omaa musiikkia, koska se on juuri se virhe tai se, mitä ei saa tehdä siitä tavallaan, että mennään sen mukaan, mitä sulta vaaditaan. Että sun pitäisi joka tapauksessa tehdä sun omaa musiikkia, mutta se, millä tavalla siitä myydään, ehkä se on yksi asia, joka on muuttunut, ainakin minun kohdalla. Että mitä, niin kuin, mitä kaikkea pitäisi tehdä, ja se on yksi niistä asioista, joka siinä, niin kuin mulla sanoi, sä avoimesti sä jopa kopioit muista, katsot miten muut tekee, millä tavalla tehdään, miten on tehty siitä. Sillä joo, uskoisin, että kyllä silloin siinä mielessä taiteilija, artisti, bändi silloin katsoo mitä halutaan. Mutta muuten ehkä ei se ole niin fiksua lähteä tekemään, niin kuin, sotkemaan musiikkia. Nyt joutuisi tuottaja ja myyjä tekemään valintoja siitä, että tätä voisi vähän muuttaa. En mä kyllä lähtisi ollenkaan tosta liikkeelle. Siis ylipäänsä jopa popmusiikissa on erittäin vaarallista, jos ruvetaan ylhäältä tai ulkoa, artistin ulkopuolelta niin kuin liikaa tuottamaan tuotteistaan sitä juttua. Että kyllä se substanssin pitää lähteä artistista itsestään. Mutta niin kuin Ullakin sanoi, esimerkiksi joiku on, se taipuu aika moneen. Siis jos ajatellaan menestyneitä saamelaisartisteja Norjasta, Suomesta ja niin edespäin, niin on niissä kaikissa aika paljon fuusioa. Ullakin on tehnyt monien norjalaisten kovien muun alan muusikoiden kanssa. Mä oon tehnyt 90-luvun alkupuolelta lähtien Vimmen kanssa yhteistyötä, niin kyllähän se lähtee niin kuin, jos artisti on aito ja sillä on se oma juttu ja se karisma pitää olla siis, niin kuin, että se erottaa niin kuin, tavallaan, että se joko on tai ei, mutta sitä ei tuottaja pysty niin kuin, liimaamaan päälle, että se joko on tai ei. Mutta silloin jos artistilla on se karisma ja sitten on itsellä halu kokeilla erilaisia juttuja, niin sehän on ihan ok. Ja silloin täytyy löytää hyvät yhteistyökumppanit, hyvät muusikot, jotka pystyy ymmärtämään sitä samaa estetiikkaa ja samaa kieltä. Ja se on niin kuin tärkeää, mutta ei se ole koskaan onnistunut, että joku sanoo jolleen artistille, että rupee nyt tuossa hyppään tasajalkaa ja te tällaista, että se olisi crossoveria. Se täytyy lähteä siitä artistista itsestään, koska silloin jos se uskottavuus katoaa, niin siinä katoaa sitten se karismakin. Ja näin se on. Ja kun maailma ympärillä kuitenkin, tämä musiikillinen maailma ympärillä muuttuu koko ajan, tulee jatkuvasti uusia innovaatioita siitä, miten tehdään musiikkia, millä tavalla tehdään musiikkia, niin, ja yleensä taiteilijoiltakin aina vaaditaan uudistumista. Niin, minkälaista se on niin kuin tämän hetken niin kuin taiteilijalle, joka tekee jo aika reipasta niin kuin fuusiota siitä niin kuin omasta perinteestä lähtöisin ja sitten löytää yhteistyökumppaneita ja siellä että kuinka paljon vaaditaan niin kuin tämänhetkisessä niin kuin musiikkimaailmassa, että on jatkuvasti uudistuva taiteilija? No toi oli aika, niin mitenhän se kokee sen uudistuksen tavallaan, että onko se sitten ne yhteistyökumppanit vai hakeeko itse niin kuin sit tavallaan semmosia uusia tuulia tai
tällainen. Mun mielestä ihan mielenkiintoista aina tehdä monenlaista ylipäätänsä, että mikä se on niin muusikkonakin. Mäkin olen tehnyt kirkkomusiikkiakin jopa, Jumalan palvelus messuun on säveltänyt, mikä on niin kuin, mä alussa mietin, että mulle tuli tämä ehdotus vuonna 2000, niin kirkko, luterilainen kirkkotilas. Mä mietin, että en missään nimessä voi tämmöistä alkaa tekemään. Tämä yhtään on niin kuin mun juttu, että kaikkihan ne suuttuu mulle, kun mä oon joikaaja, niin mä alan siihen sekoitan itteni. Mutta sitten tavallaan mietin, että miksi mä lokeroin itseni? Miksi en mä voi kokeilla, että mitä tästä mun tästä perinteestä syntyy, kun mä nyt alan tätä tekemään tätä kirkkomessua? Että miltä se kuulostaisi? Mulla tuli semmoinen uteliaisuus itsellä, että no mikä siitä tulisi sitten. No sit mä aloin tekemään ja sit mä huomasin, että mä olin niinku kuullut hirveästi mun ahku, eli mummo, niin hän ruukas veisata virsiä. Hän istuu tuntikaupalla sängyn kulmalla ja veisasi niinku virsikirjaa. Niin tavallaan jotenkin se tunnelma sitten tuli mulle. Ja sitten tietenkin, kun mulla on tämä joiku niin syvällä itsessäni, niin se varmaan on tullut siihen messuun tämmöisiä joikusävyjä ja vanhoja virsimuistumia ja kaikkia. Et se on niinku esimerkki, että niinku joskus vaan voi saada inspiraation jostakin ihan muusta musiikkityylistä niinku omaan musiikkiin, niin ehkä se on sitten se kanssa. Onko Marufilla tästä uudistumisesta? Sähän teet koko ajan niinku monenlaisten muusikkojen kanssa töitä, niin miten sinä uudistut? Mä uskon, että se tarve, tämä vastaus vähän niin kuin sama vastaus kuin periaatteessa se edellinen kysymys, että se tarve pitäisi lähteä artistilta, siitä musiikista. Se musiikki pitäisi olla lähtökohta, eikä siitä mitään niin kuin ulkopuolella sinua vaaditaan. Se musiikki, jos sun musiikki vaatii siitä vaatii, että siitä uusit, että siihen tuot uusia elementtejä, käytät uusia laulutapoja, jopa uusi laulukieli, uusia soittimia, erilaisia, kaikkea mitä musiikillisesti voisi tehdä. Kaikki pitäisi lähteä siitä musiikista. Ja se musiikki pitäisi olla lähtökohta, ei edes artisti. Jos se musiikki on siinä, sä haluat, että se musiikki kukistaa ja siitä tulee niin kuin hyvä juttu, siitä pitäisi kuunnella, mitä se musiikki pyytää ja haluaa. Sitten sen jälkeen kaikki egotkin saa tulla mukaan. Mutta uskoisin, että näin saa mitä rehellisemmin, jos haluaa olla rehellinen oman musiikin kanssa, kyllä sillä varmaan tuu paras niin kuin lopputulos. Silleen, että kuuntelee omaa musiikkia ja annan sille tilaa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja kyllähän yleensä toi uudistuminen lähtee aina artistisesta halusta kokeilla rajojaan ja tutkia uusia juttuja. Jos ajatellaan niin kuin markkinoiden tai suuren yleisön kannalta, niin ihmisethän on aika tyytyväisiä, että ne saa samaa vuodesta toiseen, että ei niiden takia tarvitse uudistua kyllä. Että esimerkiksi Piirpauke on 45-vuotisen uransa aikana uudistunut niin moneen kertaan, että porukat ei ole välillä pysynyt perässä. On saattanut mennä 10 vuotta, että kaikki on sanonut, että nyt soittaa ihan väärää musiikkia. Sitten tulee taas semmoinen niin kuin aha-elämys, että ahaa, nythän ne onkin taas relevantteja. Mutta ja tämä autenttisuus on yksi semmoinen niin kuin kirosana tavallaan maailmanmusiikissa, että monethan on sitä mieltä, että parhaat afrikkalaiset levytykset on tehty siellä, länsi-afrikkalaiset on tehty siellä paikan päällä, kasetille, julkaistu kasettina ja sitten kun nämä Salif Keitat ja Jussun Duurit ja muut menee Pariisiin, tekee todella hienoja levyjä todella hyvissä studioissa ja siellä on myöskin ranskalaisia sovittajia ja muusikoita, niin sitten monet on sitä mieltä, että nyt ne on niin kuin myynyt itsensä. Mutta artisti on halunnut tehdä sen, ne on halunnut kokeilla näitä juttuja. Ja välillä ne toimii, ne uudistukset, välillä ei, mutta aina on joku valittaa, että nyt tämä ei ole enää autenttista. Mutta semmoinen autenttisuuden perässä juokseminen, se on vähän semmoista, miten se nyt sanoisi, imperialistista, että jos asennoidutaan, että paras afrikkalainen musiikki tulee siellä pusikossa,
että kyllä pitäisi antaa kaikille mahdollisuus niin kuin kehittää sitä omaa juttua. Jos ajatellaan, että meidän tämän keskustelun otsikko on, että maailman musiikki on satoja eri tyylilajeja, juu. Mutta jos ajatellaan, että meillä on maailmassa noin 6000 eri kieltä, jos niin kuin katsotaan niin kuin murteiden rajoja, on 9000 eri kieltä. Jokainen näistä kielistä niin kuin antaa jonkinlaisen kuvan siitä niin kuin elämäntavasta, ajatustavasta, ajatella tavasta suhtautua maailmaan. Ja sitten samaan aikaan meillä on myöskin se elämäntapa heijastaa, se on pukeutumista, ruokailua, siinä on uskomuksia, mutta siinä on ihan taatusti myös yhtä monen määrä soittolaulua, tanssia. Ja jos ajatellaan, että niin kuin maailmanmusiikki on ehkä tuommoinen niin kuin satoja eri tyylilajeja, niin voidaan ajatella, että maailman musiikit on noin 10 000 eri tapoja soittaa ja laulaa. Niin ajatus siitä, että meillä on tämmöinen pieni niin kuin hylly, niin kuin juontajat sanoivat, että hylly, johon laitetaan maailman musiikki, niin kuin otsikolla tehty äänilevyt, niin kuinka paljon teidän mielestä tässä maailmassa olisi maailman musiikkia, jota voitaisiin tehdä niin kuin edelleen? Ja sitten tämä Tapion niin kuin ajatus siitä, että hei, että miten arvotetaan se musiikki, joka on meille tullut julkaistuna äänitteinä, konserteina, tai sitten se, niin kuin se perinteinen joikaaminen, joka tapahtuu siellä kylässä edelleen. Ja mikä on, niin kuin, tästä päästään, että mikä on se ihmisten oikeus omaan musiikkiin ja mikä on taiteilijan oikeus ja velvollisuus sitä omaa musiikkia kohtaan. Et kuinka paljon tämmöinen niin kuin ihmisoikeuskysymys ja sitten maailmanmusiikkikysymys liittyvät toisiinsa tällä hetkellä? Puhutaan aika paljon kulttuurisesta omimisesta. Että jos minä pistän käktin päälle, niin ei oikein ole soveliasta, eikö niin? Ja jos mä joikaan, onko se soveliasta? No tietenkin me saamelaisena, niin kuin meillä on tämä kysymys justiinsa on ollut siitä, että mikä on meidän oikeus. Meillä on oikeus omaan kulttuuriin ja niin kuin joikuperinteeseen ja myöskin pukeutumiseen ja näin. Että tietenkin se olisi kovin ihmeellistä, jos mä laittaisin vaikka romaanivaatteet ja alkaisin esiintymään romaanina tai näin, tai ylipäätänsäkin, että miksi esiintyä enääkin muuna mitä on. Että siitä tavallaan, mutta tietenkin voi aina, mun mielestä kuitenkin voi niinku hakea inspiraatiota eri kulttuureista ja musiikkityyleistä, mutta ei tietenkään voi lähteä silleen mun mielestä, että no minä olen tässä, Tapio alkaisi, niin kuin, että pitäisi käktin päälle ja minä olen tässä joikaa ja olen päättänyt alkaa joikaajaksi. Niin. Joo, Vimme Saari on aina sanonut, että joikua ei pysty opettamaan jollekin, siis ei-saamelaiselle. Et siis sen muodon voi opettaa, mutta se ei ole joikua. Eli se on niin kuin yksi tapa suhtautua tuohon. Mäkin olen kuunnellut koko ikäni niin kuin eniten regeetä, mutta en mä väitä, että mä pystyn täysin ymmärtämään sitä jamaikalaista sielunmaisemaa ja turha mun on väittää, että tällainen keski-ikäinen valkoinen mies voi ryhtyä rastafaarain uskontoon, että se olisi ihan feikkiä. Sitä voi ymmärtää sitä musiikkia melko pitkälle ja siitä voi olla innoissaan. Ei sitä kaikkea voi omia. Maru, miten on sinun oikeutesi musiikkiin toteutunut? No, minä olen täysin siitä mieltä, että kukaan ei omista mikään musiikkia kaikkien kunnioituksella. Ei kurdit, eikä saamet, eikä romaanit. Musiikki on kaikkien. Toki millä tavalla, miten sitä käytetään. Ja minä tulen hyvin uskonnollisessa musiikin perinneessä. Mä tulen niin kuin Länsi-Iranissa Ahlehak-musiikissa, joka jopa niihin piireihin ei edes ulkopuolisia päästetään. Niitä kappaleita ei ole ikinä soitettu kenelle ulkopuoliselle, mutta minun mielestä se ei ole oikea tapa säilyttää siitä perinnettä. Vaikka minä tulen siitä perinneestä, mutta minun mielestä se ei ole oikein, koska musiikki, se kuuluu kaikille ja musiikkia pitäisi saada tehdä. Mutta millä tavalla?
toki jos musiikissa annat ammattilaisille, kyllä ne tietää, millä tavalla siitä käsitellään ja kunnioitetaan. Ja on niitä ihmisiäkin, joka repii siitä musiikkia ja niin kuin tavallaan käyttää sillä tavalla, kun se haluaa. Et se aika paljon, se ei ole uskoisin, että kyse ei ole siitä musiikista millä tavalla, vaan siitä se henkilö, joka käsittelee siitä musiikkia. Ja lyhyesti vielä, koska meidän aikamme on päättynyt, jos Ullalla joku viisaus tähän sanoa, niin lopuksi saat sanoa. Sinä niin, oli hyvä. Halusin vain sanoa, että meidän niin kuin joikukulttuuri tai joikaajien sisälläkin on monia mielipiteitä esimerkiksi siitä, että voiko perinteistä joikua sovittaa musiikkiin. Jotkut eivät tykkää siitä, jotkut perinteiset joikaajat. Että mä koen itseni hyvin moderniksi siinä suhteessa, että mä olen niin kuin tehnyt monenlaisten muusikkojen kanssa niin kuin yhteistyötä ja teen. Ja olen hyvin avoin siinä mielessä myöskin. Hyvä. Kiitoksia arvoisa yleisö. Kiitos Maru, kiitos sulla, kiitos Tapio. Kiitos.